Noin, sä olet täällä. Kiitos, ihana. Kiitos kutsusta. Ei mitään, tällaista meillä on täällä perjantaisin. En mä tiedä, kaneja, ramppaa ja munamiehiä, mutta sovit ihan hyvin tähän joukkoon. Kyllä, kyllä. Sun koko nimi on Tarja Soile Susanna Turunen Kabuli. Oot sä missään vaiheessa pohtinut, että sä alkaisit levyttää nimellä Soile Kabuli? Soile on mun nimi silloin, kun on ehkä toi promille-tila. Kuoriutuuko sinusta Soile Kabuli, kun olet pienessä hömpsässä? Ei, voi olla. Ihan totta. Miten Soilen persoona eroaa Tarjasta? Aika lailla. No ei tietenkään. Totta kai se on osa minua ja mun sick personality. Yksi niistä, jotka seuraa täällä. Niin, totta kai. Okei. Okay. Pitkä on nimi, kyllä. Tytölle on siunaantunut paljon nimiä. Niin, siinä kestää hetki kassajonossa, kun kyllä, sitä matkaa siihen pankkikuittiin. Niin, Marin kirjoitus kestää. Mä mietin sitä, että kuitenkin asutte Buenos Airesissa. Mä ajattelin, että jos Soile Kabuli on se henkilö, joka sinusta tulee, kun sä menet sinne. Et sä et ollakaan Turusen Tarja Kitteeltä, vaan sä olet Soile Kabuli Buenos Airesissa. Ei. Mutta Soilea pidetään kyllä ihan kauniina nimenä oikeasti. Ja se on vähän ehkä... Kyllä. Se on oikeasti, Soile on kaunis nimi. On. Tarja on vaikeampi lausua. Buenos Airesissa sanotaan, että tarha. Ja lauletaan niin, kadullakin, fanit laulaa ole, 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 ole. Tarha. Se on niinku semmonen koiraparkki meillä täällä Suomen maassa. Että tajusit lopulta, että se tarkoittaa sinua. Niin. Hei, Tarja, mainitsinkin tuossa menneisyydestäsi ja se ei jätä sua rauhaan. Eli entisestä yhtyeestä kertovan Nightwish-kirjan oikeudenkäynti alkoi viime viikolla. Mikä siinä on nyt tällä hetkellä tilanne? Odotellaan tuomiota. Odotellaan, että se joulukuun puolille menee. Meillä on Tuomas Holopainen tulossa tänne ensi viikolla. Niin siitä on 6 vuotta kuitenkin aikaa, kun tämä tapahtui. Niin onko sinulla millaisia terveisiä hänelle? Se selitteisesti. Tuohon sopii semmoinen morjens. Niin. Ehkä jo. Uusia juttuja käynnissä. Tänään tuli levy. Tuli, hei! Niin. No kappas! Hei. Yllättäen! Hei. Onkin hänellä on mukana täällä! Tarja Turunen et Harus in concert live at Sibelius Hall. Ja huomenna on aika jännä tapahtuma Helsingissä. Joo. Nimittäin sun Outlanders, sen biisin nimi, jotka on lainattu kirjailija Paulo Coelholta, niin tämän kappaleen esittelet huomenna. Minkä takia Paulo Coelho kolahtaa Tarjaan? Siis mä oon ihan äärettömän kova fani ja ollut vuosia jo oikeastaan Paulo Coelhon fani ja lukenut kirjoja myös suomeksi ja englanniksi ja espanjaksikin tällä hetkellä. Sitä viimeisintä hänen julkaisemaa Aleph-kirjaa luen. Ja se on vaan niin kaunista tekstiä. Eihän se ehkä niin kuin, sanotaan nyt näin, että kirjallisuusmielessä niin voi olla sellainen, että no, sitä voi kritisoida kukin tahallaan, mutta mulle ne tekstit on niin ihania. Ne on hirveästi inspiroineet minun omissa lyrikoissani. Ja Paulo on myös hyvin tietoinen siitä, että mä oon ihan äärimmäisen kova fani ja me ollaan oltu henkilökohtaisessa yhteydessä. Ja siitä syntyi sitten biisi. Hän antoi mulle luvan tehdä tämän Outlanders-kappaleen ja se on hyvin sellaista, teettekö, chill-out-musiikkia, lounge-musiikkia, ihan semmoinen sivuprojekti meikäläiseltä nyt sitten. Okei. Joo. Mä oon tosta todella katellut. Se on sama, Paulo, itku multa pääsi. Hän kirjoitti mulle henkilökohtaisesti sähköpostiviestin yhtenä päivänä, tipahti, pling! Ei. Totta, se oli ihan mieletön juttu. Tämä oli oikeasti se Paulo Coelho, eikä se Coelho. Kyllä, ei, joka julkaisi Suomessa vähän aikaa sitten sen kirjan. Ei, kyllä. Okay, no mutta tällaista on huomenna kuitenkin tiedossa. Näin on. Uutta levyä ja sitten tietenkin jo legendaksi muodostunut joulukiertue starttaa. Ja mä siellä taas lueskelin, että siellä on Arkihuolesi kaikki heitä, no, Maa on niin kaunis ja Varpunen jouluaamuna. Miten sä voit laulaa näitä lauluja ilman, että sä itket koko ajan? Musta se Varpunen jouluaamuna, siis se pitäisi kieltää lailla. Niin, se on kyllä. Oikeasti se on. Olin pieni veljesi, tulin taivahasta. No onhan se siis, niin. No onhan se juuri tuota ja kyllä se on mullekin mun kaikista rakkaan joululaulu on Varpunen jouluaamuna. Mut se on tietysti. Voi että on ihana, kun saa liikuttaa ihmisiä kauniin musiikin välityksellä. Mulle se on niin tärkeä asia. Se on kaikista kaunein kiitos tulee siitä, että ihmiset liikuttuu. Ja nyt näin niin kuin vuoden lopulla on ihana aina palata rauhallisen joulusen musiikin parissa kiireisen vuoden jälkeen. On niin kuin aika jo vähän rauhoittua ja
esiintyä kirkollisessa ja melkein kirkkokonsertti kiertue 90 vuotta sykkeelle. Vedät väliin jonkun keventävän porsaita äidin onne. Kaikki. Niin, tavallaan voi. Sika on no niin, joo, vielä parempi. Niin. Kiitoksia Tarja Turunen vierailusta. Kiitoksia. Kaikkea parasta joulunodotusta. Ja Pirkko ja Buenos Aires. Kiitoksia.